Suomalaiset rakastaa pizzaa ja selkeästi myös einespizzoja, koska niitä oli kaupassa yli 30 erilaista. Tänään me testataan ne kaikki. Vatsa ja kurni. On tässä rääkäntä, en tiedä, onko tämän videon jälkeen. No se voi olla, mutta mä oon nyt pahastunut tätä varten, niin kyllä mä luulen, että maistuu. Tänään me siis selvitetään, mikä on niistä eines mikropizzoista parhainen. Jätettiin nyt ne semmoset niinku pakasteuunipizzat pois, vaan nyt tehdään ne, missä oli oikein päällä ohje, että lämmitä mikrossa. Milläs asteikolla me annetaan pisteet? Kyllä mä luulen, että se ihan just Imuksen 0-100 pistettä ranking on paras mahdollinen. Okei. Se tulee tarkin. 100 on paras ja 0 on semmonen, että ikinä ostais. Tähän näin. Ja totta kai se joka kertainen kysymys, mikä on sun lemppari mikropizza? Mikä on se, minkä sä otat aina messiin? Laittakaa kommentteihin. Miksi just se? Meillä on pizzakokki oikein täällä. Mikrokokkailija on tänään paikalla. Aloitetaan. Ensimmäisenä meillä on tomaattijuustopizza, eli vegepizza. Ei ole liha. Tämmöstä mä en ole muuten varmaan maistanut. Mä tykkään esimerkiksi siitä pakastepizza-osastolla olevasta ristoranttesta mozzarella. Se on hyvä. Onkohan tää vähän niinku sitä? Tätä on jotain mozzarellaa tässä. Maistuu vaan juusto. Mehevä juusto ja tomaattikastike. Ei huono. Kauhinaa. Niin on. Pitää nyt vähän malttaa. Mä jätän kyllä reunat. Sori. Oho! Wow! Mä oon yleensä se jätkä, joka jättää reunat. Okei, arvosana. Tomaattijuusto, pizza. Aika semmonen tosi basic. Tosi basic on. Helppo valinta jollekin, jolle pitäisi ostaa jotain, jos hän ei syö vaikkapa lihaa. Mm-hmm. Ei ollenkaan huono. Mutta en mä tätä ostaisi siis, koska mä tiedän, että kinkkupizza on todennäköisesti parempaa tai joku muu. Tässä on näköjään edamia ja mozzarella juustoa. Se maistuu kyllä se juusto aika vahvasti. Sitten on vähän pestoa, tomaattia. Se pesto tuli muuten sieltä ihan vähän. Pikkasen maistui. Tomaattikastike oli myös vahva. Mä antaisin tolle solidin 50 pistettä. Mä annan 48. No niin. No niin. Kivikylän Savu Mio. Savu Mio. Kivikylähän aina rokkaa kaikissa tämmöisissä lihapullatesteistä. Joo, ne se on kyllä hyvä. Mutta mä en tiennyt, että niillä on mikropizzoja. Tää on varmaan just sen verran korkealla siellä hyllypaikalla. Yleensä noin saariset atidet siellä pohjimmaisella. Ja kun sä meet ostaa einespizzan, sä otat sen sieltä alhaalta. Ja nää on vähän isompia siis. Joo, oli myös kalliimpia. Ainakaan tässä mun palassa tätä kinkkua ei silleen ihan hirveästi ole. Ei on vähän tolleen harvakseltaan. Tosi harvakseltaan. Mut se kinkku, ne pari palaa, mitkä maistui, niin oli kyllä hyvä. Mm. Se on kivi kyllä hoitaa myös nää kinkkuhommat, niin se huomautus on hyvä. Ei se nyt yhtään hassumpi ollut. Tää oli mun mielestä tosi hyvä. Tää on varmasti paljon täyttävämpi kuin tämmönen pienempi pizza. Että toi voisi mennä niinku lounaasta. Tää ei välttämättä ihan riitä. Jep, se on. Paitsi meidän harjoittelee Ronille, joka syö lounaaksi näitä. Kunkku, kinkku, pizza. Oli muuten tosi hyvä, koska siinä oli sitä hyvää kinkkua, eikä mitään semmoista mautonta kinkkusuikaletta. Niin mä antaisin tolle kyllä ehdottomasti 78 pistettä. Tosi hyvä. 63 pistettä. Okei. Tähän tulee klassikkojen klassikko. Oi. On hyvä. Saarioisen jauheliha. Ja se on sun lemppari saarioisten lätty. No se on kyllä tää. Joo. Tää menee se on joka joo. Kerta. Ymmärrän. Tää on klassikko. No jos joku on klassikko, sehän lukee tossa noin. Klassikko jo vuodesta 81. Mm-hmm. Mä tiesin jo ennen kuin mä laitoin suhun, että se maistuu. Mm-hmm. Siinä on niin uniikki se jauheliha kastikkeen maku. Niin on. Tavallaan toi täyte ja pizzaratio on tässä niinku täydellinen. Tää on aivan ihanan semmonen kostea ja pehmeä. Kastiketta on tossa niinku oikeesti aika paljon ja jauhelihaa. Sitä tulee joka haukulla yhtä paljon suuhun, jonka myötä toi ei ole yhtään kuiva. Toi on tosi hyvä. Toi on, niin kun, jos mä ostan, niin se on yleensä toi. Niin jo. Jauhelihapizzaa ei muuten ikinä syö, mutta toi on ainoa. Niin on muuten totta. Pizzeriasta kukaan ostaa jauhelihapizzaa. Tai en mä ikinä olisi tehnyt niin itse peltipizzaa, mutta monihan tekee sitä. Tälle helpot 95. Mä annan varaa jollekin muulle parantaa jos. Joo, kyllä mä annan 95. Se on hyvä. Tämä asia, mikä jakaa suomalaista kohtaa. Kinkku, ananas, pizza, ai ettiene, että. Nyt tulee Ville Atria, limasena pidetty yksilö. Miksi meillä oli tämmönen ennakkokäsitys? Onko parantunut tää koostumus? Joo, se on toi tomaattikastike, se on tässä se limanen. Ei niin onkin muuten, joo, se on se kastike, mikä tässä on vähän semmonen limasempi. Mut muuten niin ei ollenkaan huono. Kinkku, ananas on aina hyvä kombo. Tohon mä heittäisin vielä ehkä omasta jääkaapista sitä aurinkoista murua, jos tämmöisen pizzan jostain syystä päätyisi syömään. Tässä näköjään ihan alkuperäistä paljon juustoraastetta käytetty. Mä oon pahoillani 45. Hitto, mä mietin ihan samaa. Mäkin annan 45. Nyt on premium pizza. Okei, tää onkin HK. Tää on semi uusi. Tää on saunapalvi, kinkku ja ananas. Eli tää nyt voi olla hyvä tavallaan kilpailija tolle edelliselle. Ja näiden juttu on siis se, että tuossa pohjassa se on tehty juureen. Ahaa, okei. Taikina juuri. Noniin. Paljon parempi. Ei tää kyllä hassumpi ollut ollenkaan. Tässä huomasi heti
tuon äskeiseen, kun vertas, toi kinkku on oikeeta kamaa. Niin jo. Siinä oli se isoin maku mulle. Kinkku oli kyllä hyvä. Ja toi koostumus tuossa pizzassa, toi taakkina, sekin oli mun mielestä ihan hyvä. Siinä oli kiva purutuntuma. Se oli niin semmonen mössönen, niin kuin yleensä nää on nää halvemmat. Joo, ei ollut mössönen. Hieman semmonen sitko. Juu, kyllä mä dikkasin tosta tosi paljon. Voisin kyllä ostaa jatkossa näitäkin, ihan vaihtelun vuoksi. Maistui kyllä juusto tosi hyvälle. Ja sit toi liha, mä antaisin tälle ihan helposti 71. Mä annan 70. Ostaisit uudelleen? Joo, kyllä tää ehdottomasti menee jatkoon. Ja tää vielä on muuten airfryerin mentävä. Suosittelen tekemään tän airfryerissä. Toi taikina rapistuu, mä oon sen kaksi kertaa tätä tehnyt, niin on tosi hyvä. Hyvä HK. Todella HK. Oot sä sitä mainosta? On todella nolla guns. Nyt on. Miksei meillä ole tunnaria? Nolla guns. Ei, älä, please, älä olla enempää. Joku tommonen pitäisi olla. HK. Se on nyt päivän yllättäjä. Sentti pizza jauhe liha. Tähän on siis samalta tekijältä. Riitan herkun on se mun mielestäni se metripizzakin. Niin on. Metripizza on kyllä semmonen kore perjantai-ilta memory itellä. Okei. Hauskat kotivideot, Sampo Marjomaa pyörimään ja metripizza uunissa ja sit saunaa. Jumalaare, siinä. Metriä, se ei ole metriä. Ei ole. Miten sitä voidaan myydä? Miksei EU ole puuttunut mut tähän? Mutta ei ole metrillaan kukaan. Ei niin, sekin. Se on 70 senttiin. Senttipizza on tämmönen neliömäinen ja mun mielestäni aina ollut kyllä hintalaatusuhteeltaan tosi hyvä. Se muistuttaa vähän pannupizzaa. Tässä ei kyllä tässä mun palassa ihan hirveästi tätä jauhelihaa taas on. Hitto, mä tykkään senttipizzoista, mutta toi jauhelia mä en oikein syönyt tota. Se on niin pientä murua tossa ja ei se vaan... Mitä ihmettä? Tämähän oli hyvä. Siis ihan hyvä, mutta ei niin hyvä kuin The God. Mä kuule, annan tälle 75. Häh? Ei mitenkään. Ei mitenkään. Helppo 62. Mä oon sekas. Sä oot näköjään sekas. Se oli hyvä se pohjakin tässä. No se on kyllä. Se semmoinen... pannupizzamainen oli hyvin kuvailtu. Juu. Okei. Okay. Oh no. Nyt on riski. BBQ-kana. Siis kana ei kuulu mun mielestä pizzaa. Ei millään. Kyllä niin. Kuuluu. Ei. Nimenomaan barbecuen kanssa. Kana, pizza on hyvää. On erittäin hyvää. Siis please. Oikeesti Atria, toi kastike. Se on ihan sama mitä täytteet tässä on. Nämä maistuu kaikki samalta. Nämä maistuu tomaattikastikella. Joo, siinä on joku tosi makea semmoinen maku. Ja siis se ei auta just kun tässä on vielä BBQ:takin, joka itsessään on yleensä aika makeeta. Joo, niin on. Tää oli näistä huonoin näistä pizzoista, mitä me ollaan. Joo, tähän se on. 10 pistettä, en ostaisi ikinä. Mut jos tarjotaan, niin otan. Joo, mä annan 20 pistettä. Harmittaa, koska niin kun... Onhan tossa aihio, mut... Niin on, aihio on, mutta tota... Maistuu ihan samalta se kastike kuin siinä edellisessäkin Atrian pizza. Onneksi noita Atrian pizzoja vielä riittää. Noniin, next. HK. Tekeekö HK jauhelihapizzan oikein? No hei, tässä nyt ainakin omassa palassa on aika hyvin tätä täytettä. Mm-hmm. Sopivassa suhteessa jauhelihaa ja juustoa. Taikina juuri. Kivi, arina, uuni. Oho. Siinä jauhelihassa on maku. Niin on. Siis tommonen savuinen maku tässä. Mm-hmm. Tosi paksu toi pohja. Mm-hmm. Yllättävän hyvä. Ai vitsi. Tää maistuu siltä kuin kotona tekis. Mm-hmm. Ne on siinä näköjään heiville pekoniakin. Joo, pekonia, punasipulia, tomaattia, juustoa, jauhelihaa. Hei vitsi, tää oli hyvä. Mm-hmm. Tää oli muuten oikeesti tosi hyvä. Mm. Wow. Mietit tää siellä airfryerissa. Juu, tulee muuten hyvä. Tää oli kova. Nyt yllätty. Oli hyvä. Mä annan 85. Nyt on sen verran. Sä oot aika antelias. Mä annan 80. HK. Todella HK. Todella OK HK. Sarjosella on myös isoja mikropizzoja, mitkä on 300 grammaa. Eli nää on vähän isompaa nälkään. Ja näissä on sitten eri täytteitä myös. Tässä on kinkku, ananas, aura. Tai homejuusto. Isompi pizza, mutta sitäkin enemmän reunaa. Tässä munkin palassa melko paljon, mutta sulla on tossa nyt aika hintsusti täytettä. Tiedätkö sä, kun mulla on näistä semmonen fiilis näistä isommista, että nää on vähän semmoisia kuivakoita. Tää on aika kuiva. Ja onko vähän hintsusti täytettä näissä? Tässä maistuu tää juusto jotenkin ihan eri tavalla. Ei oo muuten aura. Se on aika tunkkainen toi homejuusto. Toi homejuusto, se on 50-50. Ihan oikeesti. Mm-hmm. Tää ei nyt lähtenyt. Mä oon todella pahalla, niin tää oli huono. Mä annan tälle 35 pistettä. Se on ihan hyvä pistemäärä. Se on niin dominoiva sit se homejuusto. Jos se on huonolaatuista tai jotenkin pahanmakuista sellaista, niin sit se kyllä se syö koko sen maun. Jes. Mä oon iloinen, kun näitä hookoita tulee. Onko se kebab? Ja siis siinähän on vielä jalapeenokin, eikö? Onko liian tulista? Onko liian tulista? Kebab-pizzaan kuuluu jalapeeno ja myöskin, tiedätkö mikä? No. Smetana. Juu, se on muuten joo. Se on PK-seutu juttu.
melko pientä silppua toi kebappi tästä. Niin sit tää on aika silleen niin kuin mähän. On aika dominoiva toi jalapeenon maku tossa. Tää oli mun kohdalla huuti valitettavasti. No sä et taida olla kyllä jalapeenon fani. En oo, kun ne edelliset HK oli vaan niin hyviä. Ne oli hyviä joo. Mähän samaa mieltä. Ois saanut olla pikkasen isommat suikaleet noi kebapit. Ne on aika tommosia pieniä. Pieniä jotenkin. Joo. Niin ei pääse semmoseen jyystämisen makuun. Mitä mä just sanoin? Liian pienen silppu oli munkin mielestä, joka takia mä annan aika huonot pisteet valitettavasti. Sanotaan yhtä aikaa. 1, 2, 3. 55. Tuossa on hyvä toi taikina kyllä noissa. On siis, on ehdottomasti. Tässä kohtaa, mitä veikkaatte katsojat, mitä nämä pizzat maksu? Mä voin paljastaa seuraavan maistia sen jälkeen. Mä oon kyllä vähän kiinnostaa toikin. Ei ole vielä edes vatsa täynnä. Me siis syödään aika pieniä paloja näistä ja kaikki säästetään. Mä pakastan suurimman osan noista pizzoista sitten tulevaisuutta varten. Savu pekoni cheddar. Iso pizza taas. Aikamoinen setti. Tuoksuu kyllä semmonen suolasuus. Tuossa päällä näkyy tuota cheddaria, semmoista vähän tummankeltaista juustoa. Joo, se on vähän tommoista orassimpaa. Ei huono, aika miellyttävä. Tosi suolainen. Noin pienet pekonin palaset on ihan hyvän makuisia kyllä. Ei olekaan huono tää. Ai vitsi, hei tää on nyt kyllä siis näistä isoista pizzoista, niinku isoista saariosen pizzoista niinku oma uusi lemppari. Tää on hyvä. Kyllä toi ehkä kaipaisi yhden dipi, joka raikastas. Joo. Kyllä pizzan kanssa niinku pieni dippi siinä kyljessä, niin saa ne niinku reunat vaikka dipattua siihen. Juu, kotipizzaan saa sen homman. Niin osa. Muiden pitäisi vähän seurata perässä. 78. Kova. 71. Ei huono. Ei, nyt tulee. No niin. Nyt on loppuvastus. Nyt päästiin asiaan. Kyllä. Ota Villelle nyt isomman palan. Joo, kiitos. Tonnikalapizza. Tonnikalapizza. Mä kyllä tykkään siis tonnikalasta. Hyvä. Mut tälleen pizzan päällä se on aina ollut mulle jotenkin. Mä en luota ihmisiä, jotka käy ostaa niinku pizza, missä on simpukkaa. Jotain muita sakelin äyriäisiä. Ai, ihan siis karmivinta. Tästä jää paha maku suuhun. Mä en tiedä mikä siinä on. Joku tässä on semmoinen jännä juttu, että mä niinku tykkään tästä. Jos on silleen 3 pizzaa, niin tää saattaa olla yksi niistä, minkä mä valitsen. Mulla on, toisinaan on se fiilis, että mä otankin tämän tonnikalapizzan. Joten multa tää saa 73. 27. Se saa yhteensä sit 100. Tuon edellisen pizzan jälkeen mä lupasin kertoa, mitä nämä makso, niin 84 € taisi maksaa yhteensä nämä pizzat. 33 pizzaa. Mä ajattelin, että olisi ollut enemmän. Joo. Chipotle, kana, ananas. Kivikylän kotipalvaamon Osavu Mio. Näissä on ihana tää kuosi. Mitä se siellä? Stop. Kanasta plussa, se maistuu aidolta kanalta. No mä olin just sanomassa sit kanasta. Nyt oli vähän joku outo maku siinä. 28. 32. No mä tiedän, että tää maistuu. Tarviiks tätä maistaa? Ei tarvii varmaan. Ihan metrosti pizza. Maistuu tuomaan kaikki. No itse asiassa tää on paras restauteri, jos tähän menee. No joo. Tässä on aika paljon mun mielestä tuota metwurstia. Joo, ja niinku aika tommoista suolasta metwurstia. Oh. Se on ihan kiva. Miks näissä on tämän makuinen toi tomaattikastike? Mä annan tälle 40. 37. Voi vitsi, kun noissa on jotenkin se vaan on niin dominoiva. Jaha. Okei. Nyt on paperilla täydellinen. Amerikan pekoni ja Palermon pepperoni. Suolainen kuin mikä. Pekoni tämä on ja varmasti just kunnon semmoinen niin kuin kankkusen pizza. Pienessä kankkusessa vedetään. Mä en niistä tiedä mitään, mutta... Onpa suolainen heti. Bless us. Oh my god. Tämä on suolainen, mutta hyvä. Ihan mikä hyvää. Tässä on niin paljon tätä makua. Ja niin, kuin niin hyvä koostumus. Tää on ihan hiton hyvä. Nyt tää oli uusi lemppari. Joo, tää on kyllä ehdottomasti. 98. Let's go. Annetaan vaan. Mä annan 98 kanssa. Onks tää nyt siis Ville? Nyt mä varmistan vielä. Ensi kerran kun menet kauppaan, niin ostatko? Onks, kun aina näistä niin videoista jää joo. Jotain, et ostaa. Onks tää semmonen, minkä sä tuut ostaa? Kyllä, varmasti ostan kotiin tota lisää. Mieti, kun meillä ois tuolla semmonen Infinite Stack noin. Se olisi täydellistä. Se olisi kyllä hieno. Pepperoni pizza saarioiselta. Mikäs tää? Onks tää uutuus? Uutuus. Siinä on jalapeenoa kanssa. Ja sit vähän tommosia sipulin palasia. Mun palassa ei kyllä tainnut jalapeeno olla. Mikä se toinen oli? Se HK kebab. Siinä maistui vähän liikaa se jalapeeno. Joo, niin maistui, mutta tässä ei liikaa kyllä. Pepperoni on hyvän makusta. Jälleen toi niinku saarioisen kastike tässä pizzassa. Se on hyvää. Se on myös tärkein osa melkein se tomaattikastike. Niin on. Ehdottomasti otan tämmösen, jos haluan saarioisen pizza. 80 pistettä. Mä annan 82. Pepperoni kyllä se toimii se tämmöisessä. Toimii aina. Siinä on niin paljon sitä makua. Riitan herkku, sentti pizza. Tulinen kebab pizza. Hot.
Mm-hmm. Hei, aika kiva. On siinä, se on mausteinen. On, on. Oikeesti. Nyt oikeesti maistuu tuo Tex-Mex mauste tässä. Juu, on. Anna numero. Mulla on vähän huonoja uutisia tälle, mutta... Ai. Juu, anna sellaisi. 68. 47. Ei oo mun makuun tämmönen, niinku tää paletti tässä. Kokki, please. Siis mitä tähän... Tää näyttää jopa terveelliseltä. Hetkonen, tee toi vihreys tossa. Atria mozzarella pizza, eli nyt vähän niinku se, mitä me ihan ekana, se on meidän vertailukohta, se tomaatti mozzarella. Mm. Mut nyt atria. Noi basilikat tossa näyttää siis pinaatinlehdiltä. Tää, mitä vitsiä. Tää oli huono, nyt on huono. Onks tässä pinaattia? On pinaattia, se on pinaattia. Aa. Mä luulin, että se olisi basilika. Mäkin luulin. Totta kai mozzarella pizza on basilika, mutta tässä on pinaattia. Miks? Mitä hittää? Tuo. Nyt on pizza, mille mä annan oikeesti. Nyt mä annan nollan. Mä en osta tätä ikinä. Mä annan 5 pistettä tälle. Seuraava. Oh no, täällä oli toinen tällainen. Kyllä. Fisu, fisu, fisu. Oh. Hei, näyttää hyvältä. Okei, tässä on kunnon tämmönen täky tätä tonnikalaa nyt. On kyllä merelliset tunnelmat. Mut siis toi tonnikala on itse asiassa nyt... Se on paremman makusta muuten. On, joo, joo. Hmm. Mä ehkä kuulen mieluummin ostasin nyt, jos tekee tonnikalapizzaa mieli, niin ostasinkin mieluummin tän fisun. Ehdottomasti. Mä annan tälle vaikka 75. Tää oli kyllä tosi paljon parempi, mut mulla on se biifiton. Hei, ei voi olla biifi, sulla on fisuton. Ah, niin. Aivan, sori. Mulla on fisuton fisupizzan kanssa. Mä annan tolle 37 pistettä. Sä voit syödä tänkin sitten. Joo, kyllä mä ton syön ihan tosi mielelläni. Atria ja ahelia pizza. Make on karamelli. Tää on kyllä karamellisoitu. Kun nää maistuu kaikki tuolta samalta hemmetin kastikkeelta. Niin maistuu, ja sit kun meillä on ongelma sen kanssa. Mm-hmm. Se on tosi semmonen makeahko. Annan tälle 41. 40, joo. 40. Ai että. Vittu on taas herkkuu luvassa. Tää on hyvä. Tää on mun hyvä. Mielestä. Jauheliha pekoni. Lätkäpizza, saarioiden. No tässä kans niinku taas paljon makua. Namskis. Ei voi multa sanoa kuin, että hyvää on. Kyllä hyvä pizza on vaan hyvä pizza. Oo. Mä annan tälle 80 pistettä. 84 pistettä annan itse. On, on hyvää. Tässä on taas paljon makua. Ja niinku tota täytettä on tossa niinku silleen mun mielestä tosi kivasti. Mm. Nyt puhutaan asiaa. Riitan herkku, senttipizza, kinkku metursti. Okei. Okay. Mm. Miten mulla tuli vähän semmoinen niinku tabaskomainen fiilis tästä? Joo, tossa on semmoinen erityinen toi tomaattikastike. Se sopii mun mielestä tähän jostain syystä hyvin. Ihan kuin siinä olisi vaikka etikkaa tai jotain. Joo joo, just jotain semmoista. Mä annan 79. Mä annan 85. Okei. Okay. Saarioiden kinkkupizza. Tässähän maistuu aina toi paprika jotenkin tosi dominoivasti. Ei, siinä niinpäs päällä. Muuten maistuu, joo totta. Siitä tunnistaa se... aina saarioisen pizza. Mm-hmm. On se hyvä. Nyt kun sanoit, että on paprikan, niin se kyllä on tosi vahva maku se tässä on, pizzassa. Se on ainoa se, mikä mua on häirinyt välillä tässä pizzassa. Mm-hmm. 75. Mä annan 70. Joo. Too much paprik. Riitan herkku, sentti pizza, mutta kanaa. Nyt otettiin häällä. No. Riittaa. Älä dissaa riittää. Riittaa. Bro. Tää ei oo herkku. Se paksu pohja ja aika kuiva. Toi kanahan on siis itse asiassa tosi kuiva. Vähän tää on just tämmöstä tää täytettä, niinku tosi pientä suikaletta, pientä kuutioa. No ei tää nyt joo, ehkä itelläkään näistä senttipizzoista nyt ollut silleen lemppari kuitenkaan. 32. 41. Kana kuuluu nugetteihin, mutta ei tähän pizza. Ai että, Mexican. Ja siellä on isoja paprikan palasiakin vielä. Kepasa. Kepasa Mexican pizza. Johan nyt. Ei hyvänen aika. Toi jauhelia maistuu siltä takomaustetulta jauhelihalta. Niin maistuu joo. Mitä tehdään viikonloppuisen tortilloihin tai takoihin. Tosi mausteinen se on. On, tässä on tosi mausteinen maku. Mut hitto, ei tää kyllä hyvää. Itse tykkään takomausteista, mutta se tässä näin. Tää oli jotenkin tosi tunkkanen. Oli paljon tunkkanen. Makua kyllä siis. Juu. Täyte maistui siltä, mitä lupaski. Juu. Et siis niinku kohtaa sen Meksikan makuelämyksen. Just näin. Just ihan niin kuin Meksikossa. 15 pistettä. Ai niin huono. Juu. No totta. Tässä kyllä alkaa vähän ehkä taas kun niin monta, niin oot ihan oikeassa. Mä nyt vertaan tätä muihin niihin Atrian pizzoihin tähän mennessä. Niin kyllä se on silti joku 20. 27. Joo, kyllä se on se. Jos mulla nyt oikein on semmonen fiilis, että mä haluan lähteä ulkomaan matkalle kotona mikron edessä, niin se on toi pizza. Illyski on kyllä pizzaville, joka on, mitä kun ostaa, niin kyllä se aika mehevä ja hyvä on, myönnän. On. Mut mä en ikinä osta Illysiä. Muuta kuin, jos se on jossain mammuttimarkkinoilla eurolla. Mut tiedätkö sä, mistä se johtuu? Se on siellä pakastealtaassa. Sä et välttämättä ihan jokaisella kauppareissulla käy pakastealtaalla, niin sä unohdat tän olemassaolon. Käy järkeä.
Mitäs sä siellä irvistelet? No okei, tää kebab-versio tästä Billysistä on... En oo ikinä ostanut. En oo itekään ikinä ennen tätä maistanut. Kebab-palaset täällä itsessään on ommosia niinku syötävän kokosia. Että niitä saa vähän pureskella jopa. Että se on ihan kiva, ettei oo semmoista mutua. Mut on tää vähän tunkkainen. Oh, 28 pistettä. 35. Anna vaan. Hawaii. Tossa nyt aletaan puhua. Eli ihan klassikkojen klassikko. Kinkku ananas. Tää on se, mitä tulee ostettua, jos tulee Billysi otettu. Tästäkin on muuten aika makea tää. Joo, mutta ei yhtään paha. Ja siis tässä on mun mielestä ehkä parhaimman makuinen ananas. Niin on. Näissä, tosi raikasta ananas. Joo, se on niinku, siinä on just tämmösen niinku raikkaan oikean ananaksen maku. Ei silleen niinku ehkä purkki ananaksen maku, vaan semmosen niinku hedelmähyllystä. Mm-hmm. Tää oli tosi mehevä. Solid 75. 75 oli mulla mielessä kanssa. Noniin, sit se on 75 Ville. 150 pistettä yhteensä. Wow. Beggie. Oh shit. Tiedätkö mikä tässä on oh shit? No mikä se on? Se on se vitsin oliivi, mikä tuolla on. Black olives. Onko siellä mustia oliiveja? Sweet corn. Paprika, maissi ja oliivit. Älä nyt oo tommonen. Mä vihaan oliiveja. Kato, tossa se on. Mä ymmärrän. Se, siis oliivit on itsellekin ollut joskus semmonen, niin kun, etten oo pystynyt syömään. Mutta se on semmonen maku, mihin ehkä oppii. Niin. Oho. Tiedätkö, miltä tämä maistuu? Tämä maistuu hernemaissi-paprika-sekoitukselle. Vähän joo. Tämä ei ollut kyllä hyvä. Mä oon vaan vauva suu. Mä en kestä tommosia asioita, kuten oliivi. 2 pistettä. Mä annan 23 pistettä kuitenkin. Nyt. Nyt on OG. Ihan original Billys, eli siis peruskinkkupizza. Tää on kans hyvä. Tää on hyvä, joo. Mä olen vähän täynnä. Joo, on kyllä täysi olo. Mm-hmm. Täältä pitää maistua sen tomaattikastikkeen. Pohja on se pannu pizza tosi paksu. On ja mehevä ja pehmeä ja kaikkea. Ja, niin... ja hyvää juustoa käytetään tässä. On. Tämä saa minulta oikein rattoisat 75. Mä annan 77 pistettä. Tää on oikein hyvä. Täydellinen snäkki. Mm-hmm. Pesto. Mikäs tää tämmönen on? Tomaattikastike, pesto ja mozzarella, eli basilikasta tehty pesto. Tää on uutuus mulle. Joo, tämmöstä en ole itse testannut. Pestohan siis on hyvää, mä tykkään pestosta. Sitä voisi vaikka lusikoida niistä. Joo, siis jossain pastassa se on niin hyvää. Ja miksei pizzankin päällä? On muuten nyt on kunnon tuoksu. Mm. Tää kaipaa sekä sen pepperoni. Tää on vähän tylsä. Pestopizza. Kaikkien näiden jälkeen rupeaa tämmönen tuntuu jo vähän mehiltä. Joo, vähän tylsältä, mutta... Hyvä toi juusto kyllä. Oli juusto on hyvää ja pestokin oli ihan peston makusta. Tässä on niinku kaikki, mitä tää lupas. Ei siis huono. Ei huono, mutta semmonen 47 pistettä. 50 oli mulla keskitie. Joo. Varmasti jossain semmoisessa kunnon juustohimoissa on tommonen voisi kyllä maistaa. Pepperoni Billys. Tomaatti, kastike, pepperoni ja juusto. Tää on kyllä rasvanen ja mehevä. Tuo on tosi täyttävää toi niin kuin leipä tai toi pohja tässä. Joo. Tää on hyvää. Mm-hmm. Tosi hyvän makuista pepperoni. Pepperoni pannupizza. Tää on sitä parhaimmilla. On siis jopa vähän tommoista potkua tossa. Tosi mausteinen se pepperoni. Oh, vautsi. Miten tää potkiikin nyt yhtäkkiä näin paljon? Kaikkien näiden jälkeen löytyy mausteinen pepperoni. Hitto miten hyvä tääkin oli. 80. 81 pistettä. Pakko vähän one-upata jokin. Joo. Sitten vielä Dr. Oetkerin pizzat täällä. Broidi on tohtoroinut ihan k***sti proteiiniin noin. Oikein mainostaa sitä korkeata proteiinipitoisuutta. Niinpä se onkin. Siinä on 17 ja toisessa 18 grammaa. Aloitetaan tuosta beef pepperonista. Mozzarella juuston kanssa. 17 grammaa proteiinia. Ei muuten ihan hirveän montaa pepperonin palasta ollut tässä yhdessä. Mulla oli tässä yhdessä ryppäs 4. Joo. Jos vertaa tuohon Billysin vaikka pepperoniin, niin ei maistu yhtä vahvasti kyllä. Miten tässä voi olla mukaan niin paljon proteiinia? No siis... Kato, siinä krustissa on skyrriä. Kuuluuko skyrrit pizzaan? No toisaalta se tuo ihan kivan semmoisen niin kuin happamuuden tähän. Juu. Tää ei sovi mun mielestä kyllä mikros lämmitettäväksi. Tää pitäisi tehdä kyllä airfryerissa varmaan. Tulisi vähän rapeampi tosta pohjasta. Se oli niin aika pehmonen tommonen tyyny. Mut joo, tässä on 100 grammassa 12 grammaa proteiinia, sit koko slicessa on 17. Ei siis hirveesti ero noista muista, melkein kaikissa noissa on ollut se 10 tai 11 grammaa sarassa. Nää vaan jotenkin mainostaa sitä. Tässä on kyllä aika iso osa tätä niin kuin taikinaa ihan. Juu, niin on. Siis tosi semmonen leipänen tää. Musta tuntuu, että paremmin valmistettuna se olisi paremman makusta. Eli ei mikros. Tää voisi olla aika hyvä airfryerissa.
Joo, siis kyllä moni muunkin näistä olisi niin. Airfryerissa parempia, mutta... Nyt puhutaan mikropitsoista. Mm. Täälläkin on ohjeet, 2,5 minuuttia mikro. 38 pistettä. 30. En ole valitettavasti vakuuttunut. Ötkerillä on kyllä paljon hyviä pizzoja. Sitten seuraavaksi meillä on viimeinen ja se on ham and cheese. Ja on kyllä juustoa nyt päällä tässä. Sama juusto olevina tuossa toisessakin, mutta tässä on vielä enemmän proteiinia. Onpa mehevä. On kyllä pullamainen tää pohja. On kyllä tosi pullaa tää. Ei siinä, se on ihan hyvää ja tuommoista niin kuin hyvää taikinaa toi pohja, mutta kyllä nyt alkaa meillä olet masutkin jo täynnä, niin alkaa vähän tökkiä. Kaipais. Ei mikrotusta. Oli kyllä aika mehevä toi. 40. 39. Huhhuh. Ylläpäs tää oli taas fyysistä. Ja täytyy nyt muistuttaa, että ihan varmasti nämä, kun söisi huomenna uudestaan nämä pikat 5, jokainen yksitellen ensimmäistä kertaa, niin olisi varmaan saattaisi vaikuttaa. Hyviä pizzoja oli ja ihan selkeä voittaja meillä on. Se on se HK. Joo, siis HK yllätti tänään tosi positiivisesti. Mä en ole itse HK:n pizzoja syönyt ennen. Siinä oli ihana pohja ja tosi paljon makua. Se oli nyt uusi yllättäjä. Se oli todella HK. Se oli todella HK. Joo, totta kai. Saari ja se jauhelia pizza. Can't stop that. Vitsi, me ollaan tylsiä. Tää oli turha video, niin, koska tylsiä. Se voittaja tiedettiin. Ja... No ei se ollut voittaja. Sentä ei. Mitäs me seuraavaksi nyt testataan? Me vaaditaan kommentteja. Siellä on taas närkästyneitä pizzan enjoyereita. Missä mentiin mönkään? Ja mikä jäi puuttumaan? Kommentoi myös alas, että mitä me voitais seuraavaksi testata niin kaikki. Kiitos todella paljon, että katsoitte. Muista katsella meidän molempien kanavat. Ja tässä yläpöykkös viihdytte. Ja nähdään taas ensi nolla kontsassa ensi viikolla Villen kanavalla. Se on moro. Moro.